Ei. Mä otan aika N1. Kai sä seisot siinä, hei. Hei seisot. Ai tuun alko. Ei, mä otan aikaa. Mulla menee aika koko ajan. No niin, N. Aika menee ja. Vettä nollaa. Joo. Mitä juomaan? Niin nopeasti kuin pystyy. Hei niin nopeasti kuin pystyy. Niin nopeasti kuin pystyy. Mutta se pitää kaataa. Ykkösen pitää vetää, ei tuu mitään huikkia. Mä tein sen kummalista. No niin. Mä tein kujaa. Enää 8. Ei kun saa. Mä sain kähen. Se on pelästy. Vedä ne yhden kulauksen päälle. Vedä se puolella. Kyllä puolella pystyy. Yhden kulauksen päälle. Hiljaa! Hiljaa! Kato ja äijä. No noin pitkällä on vielä loppuun. Kato, mennään 4 niin vauhtiin. Onko se oikeesti puolitoista? Oo. Mitä pirsettä? Vedä juomaan nyt teille. Juokkusi päästä. Vedä tolleen. Nopea, nyt loppukirja hei. Mene alle 2 minuuttia se loppukirja hei. Älä laita sitä takas. Vedä oikeesti nyt lopuksi. Ei näin. Loppua. No puolet litraa. Ei, ne on juotuja. Nyt ei enää. Juo Urpo. Eihän ollut. Oikein.